Tällä videolla tuutte näkemään meidän perheen iltarutiinit. Eli minuutti minuutilta, miten meidän iltarutiinit oikein menee. Me kerrotaan, kuka meillä kokkaa iltapalan, mitä me syödään, kuka siivoaa sotkut, kuka kylvettää islan, kenen vastuulla on iltasadun lukeminen. Kaikki tämä selviää tällä videolla. Eli kaikki, mitä me tehdään kello 18-20. Yes. Sitten mennään. Tervetuloa Ikilomalla kanavalle. Moi. Jos et ole vielä tilannut meidän kanavaa ja haluat nähdä jatkossakin videoita omakotitaloelämästä, remonteista ja lapsiperhearjesta, niin muista painaa tilaa nappulaa ja laita kellosta ilmoitukset päälle. Ja kommentoi meille tälle videolle, että minkälaisia sun omat iltarutiinit on tai mitä teidän perheessä tehdään iltaisin. Poikkeeko se kovin paljon tästä, mitä me tehdään? Onko se ihan samanlainen vai ihan erilainen? Eiköhän lähteä sitten iltarutiineihin. Meidän ilta alkaa yleensä siinä kello 18 aikaan. Silloin yleensä huomataan, että oho, kello onkin jo 6, että on aika pikkuhiljaa lopetella leikit. Kerätään lelut koriin tai jos me ollaan oltu ulkona, niin tullaan silloin viimeistään sisälle. Ja aletaan iltapuuhiin. Mä aktivoidun laittamaan tulia takkoihin ja leivin uuniin. Täytyy saada lämpöä tänne ja ennen seuraavia tulevia rutiineja, jotta me keretään sit laittaa pellit kiinni ennen kuin mennään nukkumaan. Mä alan tässä vaiheessa sitten tekemään iltapuuroa. Jos vettä ei ole suodatettu vielä valmiiksi, niin mä suodatan ensin vettä, eli laitetaan hanavettä, kulkee tuon suodatinkannun läpi. Sillä me poistetaan fluoridi meidän vedestä. Tän jälkeen pistetään vesi kiehumaan ja me syödään aina kaurapuuroa iltaisin. Käytetään joko Lidlin pikakaurahiutaleita tai sitten Pirkan pikakaurahiutaleita vähän vaihellen. Sitten laitetaan teevesi kiehumaan. Että jotenkin nyt kun on tullut syksy ja pimeät syysillat, niin on ollut jotenkin ihana juua teetä taas pitkästä aikaa. Niin yleensä illalla keitetään sit puuron kanssa teetä. Sitten valitaan kupit valmiiksi. Meillä on yleensä lemppari teekupit käytössä. Nämä on tuolta Seinäjoelta ostettu Valkoinen puu -nimisestä kahvilasta. Me ei käytetä teen seassa sokeria, eikä hunajaa, eikä maitoa. Että ihan semmosena juuhaa. Ei mitä tahansa teelaatua, vaan semmoinen hyvin tarkkaan valittu yksi ja ainut tietynlainen tee kelpaa illalla meille. Jogipappateetä. Me kutsutaan sitä jogipapaksi, mutta se ei oikeasti ole se oikein tuotteen nimi. Se näkyy varmaan tässä kuvituksessa paremmin, mutta se on periaatteessa semmoista mietoa kamomilla teetä. Ja siinä on aina mietelause siinä teepussin siinä. Ja meillä on semmoinen sääntö, että sitä mietelausetta ei saa lukea etukäteen, että se luetaan vasta sitten, kun ollaan ruokapöydässä. Me ei ole mitään heavy HCT-juojia, niin meille riittää yksi teepussi silleen, että se on pari kertaa siinä mun kupissa ja sitten se menee sun kuppiin. Eli me jaetaan yksi teepussi kahdella aikaisella. Niin on. Mutta tää on just tää, miksi me tehdään iltarutiineet, koska nää on vähän weird. Eli aletaan kattamaan pöytää. Isla on ihana, kun se osaa jo vähän sen auttaa siinä. Yleensä ensimmäisenä annetaan Islalle lusikat käteen, että se saa viiä ne sinne pöytään. Välillä Isla jää jonne matkan varrelle leikkimään niillä. Mutta aika usein ne päätyy jossain vaiheessa sinne pöytään saakka. Tämä on ainakin aika lähellä sitä pöydän aluetta, semmoisella niin kuin metrin säteellä. Sitten viedään pöytään marjoja. Vähän vaihdellaan päivän mukaan, mustikkaa, mansikkaa, puolukkaa. Nyt ollaan syöty paljon marja-aroniaa, kun niitä on tänä vuonna ollut paljon ja ne on ollut tosi hyvän makuisia. Tosi makeita. Sitten viedään jogurttia, mehukeittoa, maitorahkaa, kauramaitoa, mitä milloinkin kaapissa on. Kun puuro on lähes valmis, niin sit siitä otetaan niinku se eka islan annos ja se laitetaan omaan kulhoon, vähän jäähtymään etukäteen ja sitten me laitetaan suolaa, sikana suolaa. Ei ole paljon. No mikä nyt on? Mä sanon, että pitää laittaa teelusikallinen suolaa ja sit sä aina vapaalla kädellä ripottelet. Välillä se suola unohtuu, puuro maistuu tosi pahalle, sit me ripotellaan sitä siinä lautaselle. Se ei toimi oikein. Sitten se maistuu vielä pahemmalle, jos se laittaa siinä lautasella vasta. Sit on iltapilalla. Sitten on Islan käsienpesun aika, Isla tietää tämän, niin Isla lähtee juokseen. Koska dadin pitää ottaa se kiinni ja pistää se sinne lavuariin ja pesee sen kädet. Isla, let's go wash your hands. You wanna go wash your hands for daddy? Daddy needs to wash your hands. Okay, daddy's gonna wash your hands. Eli mä saan vihdoin Islan kiinni. Mä nostan sen siihen lavuaarin lähelle, tarkistan, että vesi on liian kuumaa, pesen sen kädet ja sit mä kuivaan sen kädet, silloin oma liina sitä varten. Ja sit asettaudutaan pöydälle. Iltapalapöydässä sitten syödään ja jutellaan rauhallisesti, mitä päivän aikana on tapahtunut ja mitä ikinä. Puhelimia meillä ei ole ruokapöydässä ollenkaan. Ja tarkoituksena on, että syödään mahdollisimman hyvin ja saadaan Isla syömään hyvin. Koska me ollaan huomattu, että mitä paremmin Isla syö ja mitä täyempi maha on, niin sitä paremmin Isla nukkuu yöllä.
tavoitteena on aina, että paljon puuroa. Sitten jos puuro ei maistu enää, sit tarjotaan vielä jotain muuta, esimerkiksi kananmunaa, karjalan piirakkaa, leipää, hedelmää. Et saadaan maha varmasti täyteen. Ja sitten se, kummalla on se teepussi nyt sattunut, arpa onni suosii, että jos on Titan kupissa silloin, kun istutaan pöytään, tai mun kupissa, niin se, kenellä se on, niin se lukee sen mietelauseen. Socialize with compassion, kindness and grace. Parhaimmat mietelauseet me ollaan laittu meidän jääkaapin oveen. Jos me keskustellaan Titan kanssa liian paljon, mitä meille kuuluu ja tekemisiä ja meininkiä, ja jos me ehkä vähän korotetaan ääntä tai jotain, niin sit Isla huomaa tai niin sit se rupeaa viskoa puuromaan. Isla vaatii sitä huomiota, että meidän pitää olla edelleen siinä lähellä, että vaikka hän osaa itse syödä lusikalla, niin meidän pitää olla itse siinä auttamassa ja lähellä ja valmiina. Sitten kun ollaan puurot syöty ja marjat ja kaikki mitä halutaan, niin sitten otetaan kulaus maitoa, sanotaan kiitos ja sitten otetaan ksylitolpastille. Tällä hetkellä me syödään Herra Hakkaraisen päärynäpastille ja meillä on myös mustikkapastillit ostettu, mutta niitä ei olla vielä maistettu. Päärynät on ainakin hyviä. Ja tässä vaiheessa me yleensä Tomaksen kanssa arvotaan, että kumman vuoro on jäädä siivoamaan keittiö ja kumpa lähtee Islan kanssa iltapesulle. No mun mielestä mä teen useammin siivouksen ja sä lähdet useammin pesulle, mutta... Mä oon sitä mieltä, että mä jään siivoamaan keittiöä useammin. No kumpa sun mielestä on kivempaa? Mä tykkään kyllä jäädä siivoamaan kauseasti. No mun mielestä kivempaa on kyllä mennä Islan kanssa niin kuin suihkuun. Me pidetään huolta, että me Islan kanssa molemmat tehdään siitä tosi iso meteli ja iso huutoa kauhean mekkalla, kun me lähdetään kohti sinne suihkuun, koska se on niin parasta ja kivaa. Laitetaan kylpyvesi valumaan ja käydään vessassa ennen sitä ja sitten... on luksus kylpyammeen aika. Tää on Islan yksi päivän kohokohdista, eli että se saa sen oman spa treatment. Ja me ei käytetä Islan hiuksiin vauvashampoota, paitsi jos se tunkee puuroa sinne tai jotain sotkusta on tapahtunut. Ja sit se leikkii sen ankoilla, sillä on semmonen random set of toys, millä se siellä niin sekoilee. Ja äiti ankka on punainen, isä ankka on keltainen. Ja sit se on sellaisia pieniä vauvakumiankkoja. Mä jään siis siivoamaan. Eli mä tyhjennän sen ruokapöydän, vien likaset astiat koneeseen, laitan ruuat jääkaappiin. Tiskaan käsin kattilan. Sitten mä pesen lattian sieltä pöydän alta, tuolin alta, mistä Isla on luultavasti jotain sinne kuitenkin sotkennut. Sen jälkeen tehdään pien pikasiivous kodissa, koska on ihanaa, että illalla siivoo vähän sen, että on aamulla puhasta. Se on paljon kivempi herätä aamulla, kun on illalla tehnyt semmoset siivoukset. Mä yleensä kerään lattioilta Islan lelut, mitä on sattu jäämään. Mä löydän sieltä yleensä myös vaatteita, Tomaksen vaatteita, Islan vaatteita, kaikenlaisia tavaroita, mitkä ei kuulu, vien ne omille paikoilleen. Ja sitten mä menen Islan huoneeseen ja laittaa ne lelut sinne. Samalla jos siellä on jäänyt vielä sotkuun, niin mä siivoon nopeasti senkin, että laitan lelut, tavarat koreihin ja hyllyihin. Ja sit vetää Islan verho valmiiksi eteen, ikkunan eteen, ja laitetaan yölampu päälle. Tavallaan, että se Islan huone on valmiina, että kun Isla tulee sitten yöpuku päällä sieltä vähän ajan päästä, niin sit hän pääsee saman tien nukkumaan. Sitten sä menet meidän huoneeseen ja laitat mun lelut ojennukseen ja omiin laatikoihin. Ja tässä vaiheessa pitää aina tarkistaa, että uninalle ja unipupu on paikalla. Koska on käynyt niinkin, että kun Isla on menossa nukkumaan, niin sit vasta huomataan, että oh no, ne parhaat pehmolelut, minkäkaan pitää nukkua, niin on hävinnyt. Ja sit niitä lähdetään etsiä ympäri taloa, että missä ne on. Tässä vaiheessa yleensä mä oon saanut kodin siistiksi ja tuun ite kylppäriin. Ja mä menen sit ite suihkuun. Mä samalla pesen sen Islan ammeen tai huuhtelen sen ja laitan sen saunaan kuivumaan. Ja sitten käyn itse suihkussa. Joskus menee myös silleen, että sä tuut sinne kylppäriin ja sit se ihmettelee, että mitä te vielä teette siellä ammeessa suihkussa? Mä otan, ja sit me äkkiä tulee sieltä pois. Välillä se venähtää. Ja sitten valkataan ilta-asu, yöasu, pyjamas ja sitten se laitetaan päälle. Ja sit viimeinen juttu, harjataan sen hiukset. Ja sit se yleensä halaa siinä ja sit harjataan sen hiukset. Ja kun hiukset on harjattu, niin it's time to go to bed. Sit mä otan Islan ja me lähdetään Islan kanssa Islan makuuhuoneeseen lukemaan iltasatua. Tomas sillä aikaa saa sitten pukeutua itse ja laittaa itsensä valmiiksi. Eli meillä on semmoinen käytäntö, että ensin mä luen Islalle iltasadun, Isla saa itse päättää, että mitä luetaan. Ja toistaiseksi on mun kanssa, joka ilta valitsee edelleen sen Hauska päivä maalla, eli paappakirjan. Ja sitä luetaan Islan kanssa suomeksi. Ja sitten sen jälkeen, kun Tomas on valmis, Tomas tulee ottamaan sitten vetovastuun siitä nukuttamisesta. Ja nyt on tapahtunut ihme, että Isla ei halukaan lukea sitä samaa iltasatukirjaa, vaan se haluaa, että luetaan prinsessa satui. Niin se on ollut tosi kiva. Ja nyt huomaa Islasta, että se nukahtaa tosi helposti. Että joko sillä on ollut tosi aktiivisia päiviä, tai se kuluttaa itseään nykyään enemmän, niin mun ei hirveästi tarvii sitä iltasatua kovin pitkälle lukea, koska se nukahtaa melkein niin kuin heti. Ja sä luet sen aina englanniksi? Aina englanniksi. Kaikki mun ja Islan vuorovaikutus on aina englantia. Tässä vaiheessa kello on 8 tai ehkä hyvältä uurilla varttia vaille, jos on ajoissa päästy nukkumaan.
ja meille jää sitten semmoinen tunti tai kaksi tuntia sitten semmoista omaa ja yhteistä aikaa, että saadaan olla rauhassa ja tehdä mitä ikinä huvittaa. Vähän alle tunti yleensä meillä on päivässä yhteistä aikaa. Me yritetään mennä 9:00 jo nukkuu, koska Isla herää aina jo 5:00, ja tehittäis nukkuu edes jonkunmoinen yöuni siinä. Meillä on siitä oma aamurutiinivideo, missä näette. Se on armoton se aamu herääminen, se on 5:00. Sitä ei ole toistaiseksi päästy vielä muuttamaan mihinkään suuntaan. Joten se vaikuttaa myös siihen, että halutaanko me valvoa kuinka pitkään, halutaanko me katsoa jotain leffaa kuinka pitkään, koska kuinka väsynyt sä haluat olla aamulla. Me ollaan viime aikoina katoiltu jonkun verran leffoja tai sarjoja, että se on ollut ihan semmoista kivaa ja rentouttavaa, rauhallista tekemistä iltaisin. No sanotaanko muutama leffa tai sarja, mitä me ollaan katoiltu? No just äskenhän me katsottiin tää Bradley Cooperin elokuva, missä on Lady Gaga, se, oi, se oli niin A Star Is Born. Me katsottiin myös se sarja The Sinner, oli tosi kova. Joo, se oli pelottava huija. Joo. Mitä muuta sarjaa me ollaan? Nyt! Sassenach, Outlander, Sing Me a Song, Jamie Fraser. Välillä me katsotaan vaan vartti ja nukahdetaan. Jos teillä on jotain hyviä vinkkejä, mitä nyt löytyy Netflixistä, mitä ehdottomasti kannattaa katsoa elokuvia tai sarjoja, niin jättäkää meille kommenttia. Ollaan myös suunniteltu, että olisi kiva tätä yhteistä aikaa välillä viettää vähän eri tavallakin, että vaikka pelata jotain pelejä tai jotain, en mä tiedä, mitä kaikkea voisi keksiä. Se ei kuitenkaan saa olla liian mitään semmoista aktivoivaa tai semmoista raskasta tekemistä illalla. Ei ainakaan sellaisia mitään Monopolia, siitä tulee riita. Eihän me olla ikin pelattu Monopolia. No, tai Aliasta pelattaisi kahdestaan, siitä vasta tulisikin. No joo, laittakaa kommentti, jos teillä olisi jotain hyviä tämmöisiä parisuhdevinkkejä. Mä muistan joskus ennen kuin meille tuli lapsi, mulla oli lapsiperhekavereita, jotka sanoi, että meillä on sit siinä, kun lapset menee nukkumaan, niin vaimon kanssa tunti aikaa tehdä mitä vaan. Niin mä sanoin, tunti? Se kuulosti silloin ihan kauhean. Mä olin silleen, että yeah right pal, että kyllä teillä nyt varmaan on enemmän aikaa. Mut sit kun sulla on vaikka perhe ja 3 lasta, niin nyt mä alan miettiä, että vitsi hyvä, kun olisi edes tunte. Tässä vaiheessa ollaan kiitollisia itse asiassa siitä yhdestä tunnista, että me saadaan Isla ajoissa nukkumaan ja meillä jää hetki aikaa illalla. Siinä oli meidän iltarutiinit, sen pituinen se. Kiitos, että katsoitte meidän videon. Kiitos. Muistakaa jättää meille kommentteja, painakaa tykkää nappulaa, jos tykkäsitte videosta, ja nähdään seuraavalla videolla. Kiitos ja hei. Heido. Moido.